Sä haluut siis ottaa jotkut aurinkolasit tai jotkut bilelasit. Okei, mulla on täällä kunnon valikoima. Nää, mitkä mun päällä on, niin ne ei ole myytävänä. Mutta anna mä esittelen tosi superi ihanat upeat lasit. Meiltä löytyis eka tämmöset 3D-lasit, mitkä mä otin tuolta Leffateatterista. Tämmöset upeat. Haluatko testaa? Okei. Upee. Sitten nää on vähän pölyssä, mutta löytyy tämmöset siniset, upeat siniset. Nää on suunniteltu uusille ihmisille, joilla on vaan tämmönen, et pysyy päässä tällaiset lasit. Joo, laitetaan ne. No niin, vähän hankaluuksi, että käänne päätä vähän tälleen näin. Noi, upeat. Ja sitten on tämmöset isot.